Jätin. Kiva. Kyllä sä pärjäät, Cash. Kuule, villihevosetkin pärjää luonnossa ilman ruokaa vaikka monta päivää. Minkäköhän toki toi Felix on tuommoinen aika usein? Mä tiedä. Ehkä se vaan Felix vaan on Felix. No joo, mutta ois kiva tietää, että miksi on tullut tuommoinen äkäpussi. Eikä se nyt varsanakin ole tuommoinen ollut. No. Niin kai. Tiedätkö sä, Fanni, millainen sun iska on ollut varsana? Ai millainen Felix oli varsana? Mä en itse asiassa taida olla koskaan kysynyt, että millaista Felixin elämä oli ennen kuin se tuli tänne Rampon tallille. Että kukaan ei tiedä sen lapsuudesta mitään. Olis kyllä kiva tietää, että miksi siitä on tullut tommonen kuin se on. No, kyllä mä itse asiassa tiedän, että... Kysyikö joku mun lapsuudesta? Iskä, sä et ole ikinä kertonut siitä mitään. Minkä takia? Mä oon ottanut niin pitkään, että mä pääsin kertomaan tän tarinan. Mutta mä en ole voinut kertoa aikaisempaan silloin, kun sä olit varsa, koska tää tarina ei sovi varsojen korville. Kerro! Mä haluan tietää! Mä oon nyt tarpeeksi vanha. Muakin kiinnostaa kuulla Tallin Kingin tarina. Oi joku. Olipa kerran. Kaukana tutusta ja turvallisesta Suomesta, Norjan villissä luonnossa, pieni hevoslauma, jonka johtajana toimi uljas, kaikkien hevosten kuningas, Yön silmä. Mihin suuntaan me seuraavaksi menemme? Myrsky on nousemassa. Meidän täytyy suunnata matalemmalle. Myrsky? Oi ei. Myrskykö? Äiti, mua pelottaa myrskyt. Ei syytä huoleen. Me selvitään siitä niin kuin aina ennenkin. Ukkosen jyristessä, samaan aikaan salaman iskiessä maahan, syntyi pieni, pienoinen varsa. Ei voi olla totta. Mikä silloin selässä? Shh, ei saa kysellä. Varsa ei ollut mikään tavallinen hevonen, sillä salaman iskiessä siihen oli tullut geenimuutos, jonka vuoksi siitä oli tullut korva. Varsa oli nimittäin maailman ensimmäinen vuono hevonen. Mutta pian ihmiset saivat siitä vihiä ja alkoivat metsästämään sitä rahan toivossa. Meistä tulee vielä rikkaita. Pahat ratsastajat lähtivät jahtiin. He halusivat saada maailman ensimmäisen vuonohevosen itselleen ja olivat valmiita tekemään mitä vaan, jotta saisivat sen. Felix, mulla on jo liian kaukana kotoa. No eikä olla. Se rotko on vielä vähän matkan päässä. Miks tää maa tärisee? Ja viimein pahat ratsastajat olivat löytäneet varsan. Felix, ne on sun perässä! Ne haluaa sun voimat! Pakene!
Mä karistan ne kyllä. Grapple ei meille pärjää. Varsa yritti paeta henkensä edestä, mutta lopulta se saatiin kiinni. Ha, kiinni jäit. Hän ei voinut uskoa tätä todeksi. Hän oli ukkosen varsa ja nyt hänet oltiin saatu kiinni ja tungettiin johonkin vitsin traileriin. Se kuljetetaan trailerilla tuhansien ja tuhansien ja tuhansien kilometrien päähän tuntemattomaan maahan nimeltä Suomi. Varsa oli ikävissään. Hän ei tiennyt, mitä hänen pitäisi tehdä. Hän oli juuri menettänyt perheensä. Mikäs nyt tökkii? Varsa oli jo aivan pelokkaana odottamassa kohtaloaan, kunnes pelastava enkeli saapui ja avasi trailerin oven. Ja Milla pelasti hänet. Rambo! Sä keskeytit! Mun tarina on kesken! Mutta kun ei se tarina voinut mennä noin. Silloin kun sä olit varsa, niin eihän Milla ollut silloin vielä syntynyt. No, mä vaan muistin väärin! Oikeesti se tarina meni näin. Eli varsaa kuljetettiin Suomeen tuhansien kilometrien ajan. Ja lopulta matka päättyi toiseen autoon talliin. Apua, missä mä oon? Varsa kuljetettiin vankilaan, eli toisin sanoen ratsastuskouluun. Se oli synkän ja pelottavan näköinen paikka. Hän oli aivan kauhuissaan. Joutuisiko hän jäämään tänne nyt koko loppu iäkseen? Miksi tommonen tuodaan tänne? Näettekö te ton jälkisen selässä? Miksi toi tuodaan tänne? Se ei kuulu tänne. Muut hevoset ja ponit kiusasivat ja pilkkasivat tätä varsaa sen erilaisuuden vuoksi. Kuka sä oot ja miksi sulla on tommonen viiva sun selässä? Niin, vähänkö pöljän näköistä? Mä oon Felix ja mä oon ukkosen varsa. Niin varmaa. Ja mä oon yksisarvinen. Se todellakin on juuri mitä lupasitte. Eikös olekin, huippuyksilö? Me emme voi pitää sitä tavallisessa ratsastuskoulussa. Hah? Mitä sä suunnittelet? Jotkut olisivat valmiita maksamaan siitä vielä enemmän. Totta. Niinpä varsa päätettiin huutokaupata. Ja se myytiin miljoonien eurojen hintaan. Ja seuraavaksi huutokaupattavana ukkosen varsa. Tuleeko tarjouksia? Mihinköhän mä oikein joudun? Aito ukkosen merkki löytyy, ei ole maalattu selkään. Minulle maksan vaikka 3 miljoonaa euroa. Kuninkaallinen? Mä oon aina tiennyt, että mä oon kingi myös. Ja hänet osti Suomen kuningatar Celeste, jonka palatsiin olivat matkalla. Suomessa ei ole kyllä koskaan ollut kuninkaallisia, niin toi ei voi pitää paikkaansa. Voi himputti, no. Mun muisti nyt vaan vähän reistailee, hei. Kerro nyt, iskä, mitä oikeesti tapahtui. No hyvä on. Nyt mä kerron ihan oikean version. No niin, vihdoin. Eli tuhansia vuosia sitten paikassa nimeltä Chargia syntyi pieni varsa. Varsa eläni aivan ihanaa, onnellista elämää yksisarvisena. Mutta suuren lohikäärmetaistelun vuoksi menetin sarveni ja olin varma, että kuolen. Mitä vitsiä? Ootko sä nyt Felix ihan tosissas? Olen! Mä oon taistellut lohikäärmetä vastaan! Miksi te epäilette? Enhän mä ikinä huijaa! Felix, mitä ihmettä sä oikein selität täällä? Anni! Mä kerron täällä tarinaa mun lapsuudesta!
mielenkiintoinen tarina lohikäärmeestä ja yksisarvisista. Väitäks sä Nalle, et sä et muka usko mua? Antakaas, kun mä kerron teille, miten Felix ihan oikeasti tuli tänne meidän tallille. Eli noin 16 vuotta sitten olin ihan normaaliin tapaan tallilla, kun yhtäkkiä tuntematon auto karsi meidän pihamme. Hyvä Rambo! Ei enää kauaa, Rambo. Kohta me avataan tässä se tuntitoiminta, niin pääset hyppäämään ratsastajien kanssa, etkä irtona. Kyllä mäkin olisin aina halunnut pysyä niin lyhyenä, että mä pystyisin ratsastamaan poneilla. Hei, lopeta se riehuminen. No okei. Odotas Rampo hetken aikaa. Mä käyn katsomassa, että kuka oikein tuolta ajoi tänne pihaan. Hei, kuinkas voin auttaa? Moikka, mä oon Janette tuolta eläinsuojeluyhdistyksestä. Meillä on tätä tässä ollut nytten vähän ikävämpi tapaus käsitteillä. Tuosta parin kilometrin päästä yhdeltä tallilta, niin sieltä löytyi kaltoin kohdeltuja hevosia. Mitä? Ihan kauheaa. Mutta sen takia tulin tänne sulle puhumaan, kun sieltä tallista löytyi tällainen pieni vuonohevosvarsa, mutta sen emä oli kerennyt menehtyä. Me emme voineet enää auttaa sitä. Voi ei, onko se ihan yksin siellä? Kyllä, ja me mietimme, että pystyisitkö sä mahdollisesti ottamaan sen tänne asumaan. Totta kai, mä haluan auttaa kaikki mahdollisin keinoin. Ihana kuulla, mutta meidän täytyisi nyt hakea se sieltä, koska se on ollut niin kauan yksin, että sen pitäisi päästä lajitovereidensa luokse. Selvä, mä vien vaan Rampon tosta tarhaan nopeasti, sitten voin tulla. Mitä oikein tapahtuu? Missä se on? Se on tuolla tallissa. Ei uskalla tulla ulos. Voi, se on varmasti peloissaan. Hei pieni, uskallatko tulla? Tuu vaan! No niin, pikkunen. Katsotaan, jos Fatser voisi huolehtia susta. Fatser, pystyisitkö sä huolehtimaan tästä uudestakin varsasta? Hyvä on. Hyvä. Mistä sä oikein tulit? Mä oon villihevonen. Oikeastikko? No, tiesitkös, että musta tulee aikuisena valkoinen? Mun karva vaihtaa kuulemma vielä väriä. Aika coolia. Jep, no mut mikä sun nimi on? Mä oon Felix. Mä oon vuorohevosten kingi. Hauska tutustua. Mun nimi on Cash. Hauska tutustua, Cash. Mutta jokainen teistä saa tietysti itse päättää, mitä tarinaa näistä haluaa uskoa. No, mitäs noista nyt sitten uskois? Niinpä, aika mielenkiintoisia juttuja. Älkää nyt Annia ainakaan uskoko tuota sen tylsää tarinaa, missä ei ole mitään todenperäisyyttä. Kyllä se lohikäärmen juttu oli totta. Mä vannon kautta kiven ja kannon.